Elikkäs moro vaan kaikille, tänään me pelaillaan Point Battlea vähän Minecraftissa ja tosiaan vanha kanava oli Villelusua, nyt on taas uusi kanava ja tuutte näkemään kun pelataan Timsun kanssa. Timsun kanavan löydätte deskistä. Tosiaan tänään pelataan Point Battlea ja katsotaan miten tää menee. Elikkäs nähdään kohta. Elikkä moro, tänään pelataan Point Battlea. Puun ase. Ai, eikö nyt pitää rakentaa ase? Otetaan nyt ainakin täältä nää pois. Mites me rakennetaan ase? Rakennetaanko me vaikka pistooli? Miten me rakennetaan pistooli? Otetaanko me vaikka... Mites me rakennetaan pistooli? Otetaan täältä vaikka vihreä, ei vihreä, ruskea, ei. Siis otetaan kleitä, otetaan ruskeaa kleitä ensimmäisenäkin. Sitten kleillä ruvetaan rakentamaan niinku tästä näin. Ehkä tälleen näin. Tuosta noin. Lyhyemmäksi näin. Tuosta noin. Tuosta. Mitä? Okei, mä en tiedä yhtään, että mikä tosta on tulossa, mutta tästä on tulossa nyt joku. Kyllä tai ehkä joskus. Jotenkin näitä muistuttaa pistoolia. Kyllä toi jotenkin. Otetaan sitten täältä. Otetaan siniseksi värettää villaa. Se on 3 minuuttia aika hyvin ehtii. Näin. Jotenkin muistuttaa kunia-asetta. Nyt vähän enemmän. Ja älkää sitten haitaako, koska kuuluu vaan nuo nappaimisten äänet. Sitten ei. No näin, ja sitten otas täältä partikkeleja. Toinen. Sitten täältä tulisi vaikka tähän. Sitten vaikka tähän. Nyt se ampuu siinä niinku. Sitten me voitais... Tehdäänkö vielä yksi tähän perään? Vai kehitäks me kirjoittaa tähän silleen gun? En mä tiedä ehitäks me kirjoittaa tähän gun. Okei, me ei ehitä kirjoittaa tähän gun. Kun se nyt tuli tässä aiheeksi, niin... Onhan sairaanhuono Minecraft-rakentaja. Ei jumala. Oh no. Ei tuu vielä. Kun, miten me tehdään kun?
Ei. Mä en nyt oikein tiedä, tuliko tästä hyvää vai tuliko tästä mitään. No, toivottavasti tästä tuli. Ja älkää välittää, kun mulla on huono kone, niin kohta alkaa lagit. Lagit, ai. Lagit alkaa. Onks toi ukko, jota ammutaan? Mä en ehtinyt valita. No, ai, laggaa. Tää ei näytä miltään, tää on koska antoimme sille puupsille äskeiselle, vaikka ei edes ois pitänyt, mutta tää jotenkin muistuttaa pyssyä. Ok. Ai lagaa. No. Tai no. Ok, koska tuossa oli mies, joka ampui pyssyä ja piti rakentaa pyssyä. Ai että. Generoidu mappi. Tää mappi ei ole generoitunut kokonaan. Ei mä ehtinyt tollekaan valita mitään, ei. Miksi tässä on näin hyvät ajat? Ja sama ei näytä edes pyssyltä. Ajattelin unohtaa kokonaan se, että antaisin tuonne pisteitä, koska se ei edes näytä pyssyltä. Toi on jotenkin niinku aurinko. Ei kyllä mä annan ok. Tää Legendary. Ai, nyt lagaa. Mitä ihmettä tän? Joo, vai sellaista. Ekanakin mulla lagittaa täällä ja tässä toi ehkä näyttää ihan pikkosen pyssyltä, mutta niinku ei näytä niin paljon yhtään. Ai nyt lagi. Tossa on niinku joku stoneesta valmistettu. Tää on aika poop. Eiku super poop siis. Eiku siis poop. Jee, mä ehtin antaa sulle poop. Eiku mä annoin tälle poop. Tää on ok. Paljon ei olekaan. Tää on poop. Mä oon vähältä. Aina mä sekasin näissä. Nyt seuraavan valitsen jo. Tää on pikkupistooli. Joo, tää on ok. Koska pikkupistooli. Sekin on jo jotain. Ai lagi. Ei kuitenkaan voitettu, oltiin 9. Juu. Eikös joo? Jos et tykännyt, älä tykkää. Jos tykkäsit, tykkää. Me nähdään ensi videon parissa, että siihen saakka se olisi moro.